Täällä rupee olemaan vähän kylmä ja pimeä täällä ulkona. Komea on ilta-auringon lasku. Karmea prysissä alkaa olla. No, sehän on vaan vaatetustekninen probleema. Lisää kledjuja päälle vaan. Eihän siellä muualta. Onneksi on nää keinovalot. Kiitos Edison ja kumppanit. Komeen näköistä on kyllä. No, jatketaan matkaa. Siinä on ihan tuore pysäkki. Penkkejä käy vielä paskottu ja valotaulut on tyhjiä. Tässä voi peilata omaa itteensä.